Terve vaan, hyvä yleisö. Tervetuloa tänne Ranttalinnaan viettämään kanssamme musiikkihetkiä tanssin ja laulun parissa. Ja ensimmäisenähän meillä on, siellä näyttää olevan tuttujakin, terve vaan. Ja omaan kyllä tyttöjäkin. No niin, meillä on tässä ensin tarjolla kappale nimeltään Ikikukka. Tämähän on Desibelin omaa musiikkia. Monta kaunista kukkaa kesä kasvattaa kai, mutta kukkii ne hetkisen vain. Jälkeen vuosienkin kukkii kukkani mun, sen lumoon mä taas antaudun. Mun kesän kukkaset käy kuihtumaan, mä näen kukkani vain loistossaan. Oot ikikukkani mun, näin taas rakastun, kun hehkusi tuntea saan. Oot ikikukkani mun, mä taas hullannun, sun tuoksusi kuumaksi saan. Kukat kauneimmat kuihtuvat pois aikanaan, minun kukkani kukkii se vaan. Erälehtien vehreys on muuttumaton, niiden voima on niin vastustamaton. Kun kesän kukkaset käy kuihtumaan, mä näen kukkani vain loistossaan. Ikikukkani mun, näin taas rakastun, kun hehkusi tuntea saan. Oot ikikukkani mun, mä taas hullannun, sun tuoksusi kuumaksi saan. Oot ikikukkani mun, näin taas rakastun, kun hehkusi tuntea saan. Oot ikikukkani mun, sun tuoksusi kuumaksi saan. Näin, kiitoksia oikein paljon. Siinä oli Ikikukka, Desibelin omaa musiikkia. No niin, jatkellaan kappaleella. Tuuliin maailman. Tämä on myöskin Desibelin. Ja sävellyksen tähän on tehnyt herran nimeltään Harri Mommo. Sanotuksesta vastaa Paavo Yrjäheikki. Joo, ja se menee näin. Muistan vielä kesät nuo. Kesät nuoruuden, muistan tytön nuoren suloisen, ja nyt kun valvottiin, muistan vielä ajan sen, niin kuin eilisen, muistan hyvin kauniin iloisen, ja silmät vilkkuvat, yhdessä me haaveiltiin.
yhdessä me haaveltiin, valvottiin aikaa toisillemme vain. Yhdessä me haaveltiin, valvottiin, tuli maailman sut kadotin. Muistatkohan sinä sen ajan nuoruuden, sen pojan nuoren iloisen, ja ilkkun valvottiin. Koskaan unhoittaa voi en kesää nuoruuden, aikaa rakkauden ja kyynelten, mut sydän surujen. Yhdessä me maailman, ja se oli Desibelin musiikkia, mutta mehän jatketaan Desibelin musiikilla tää seuraavasta kappaleesta vastaan. Harri Mommo, mitä tuli tehtyä? Täytyy katsoa sun perään. Uudestaan käännyn katsomaan sua uudestaan. Missä vaan, kun sä kuljet, sinut huomataan. Kai sä tiedät, mun täytyy katsoa sun perään. Toisenkin kääntää katseen yks jos toinenkin. Silmillään huole ennen kuin ees tipahtaa. Kai sä tiedät, mun täytyy katsoa sun perään. Tapauksessa mahtavaa. Kai sä tiedät, mun täytyy katsoa sun perään. Aina vaan näen sut mielessäni uudestaan. Aikanaan ehkä rohkenen jo puhumaan. Siihen saakka mun täytyy katsoa sun perään. Se oli semmoinen kappale. Täytyy katsoa sun perään, ja tähänkin liittyy tarina, mutta nyt sitä ei kerrota tässä vaiheessa. Mutta edelleen Desibelimusiikkia, Kaarnalaivan kapteeni.
pieni olla sain. Pieni poika vielä olla sain. Kaikki laivat jälkeen sen joutui myrskyyn hajoten. Vuoden vieri aika tulki kultuaan. Miehen mitat ne täyttyi kai. Karnalaivat jäädä sai, astui laivaan suurempaan. Aallot veivät miehen taas, mutta eivät kuitenkaan. Sade vuoksi kokonaan, aina nousin uudestaan. Kapteeniksi jouduin vain, isona poikana ollessain. Iso laiva keinui hajoten, kallis lasti vajoten. Karnalaivan kapteeni jos olla sais, iso poika vielä ollessain. Aksi rikko haittaa ei, aallot vaikka kaiken vei. Miehen taas, mutta eivät kuitenkaan. Sade vuoksi kokonaan, aina nousin uudestaan. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia. Mikä vuosi oli muuten? 97. Ei malata, niin kauan. Oli syntynyt. Ei ollut kännyköitä, oli seinäpuhelin. Yhtenä iltana soi puhelin. Herra Harri soitti mulle, että me oltaisiin tässä väsäämässä semmoista bändiä, että tulisiko laulaa, mutta kun tässä on rumpali jostakin. Joo, niin. Eikö ollut? Joo. No niin, tästä no, mulla olisi semmoinen kaveri, minun työkaveri, joka mahdollisesti lähtisi. Joo. Ja niinhän sitä, siitä saatiin ja teidän kotona ensin siinä, ensimmäisenä kertaa reanttiin siinä teidän olohuoneessa siellä, sinun isä ja äiti. Niin oli, joo. Joo. Oliko se Esko heti sillä? Joo. Oli Esko. Nämä oli. Joo. Uniformut oli niin, tärkeitä. Joo. No missä mun liitit? Minun liivintä on joutunut hukkaan, kyllä. Onko siellä ainataan mulla liivejä? Paljon liivi pitäisi olla. Silloin kuuluu siihen aikaan, piti kaikilla olla uniformi. Joo. Bändi oli, ne oli niinku, meilläkin ne keltaiset, me oltiin kuin kananpoikia. Sitten meillä oli, no Elissä meillä oli samanlaiset liivit, oli, mutta sitten samanväriset paijatkin määrättiin itsellemme. Se oli tarkka. Mutta sitten välissä oli, että ei, annan kaikki eri väriset, kun meillä oli kolmea väriä. Oltiin oikein radikaali. Niin. Ihan alusta alkaen, joka kokoonpano on välillä vähän muuttunut, mutta jokaisessa kokoonpanossa on ollut niin kuin molempia sukupuolia edustettu. Joo, kyllä. Niin on. Tällainen tasa-arvo. Se on erittäin hyvä. Mm. Joo, koko taipaleen ajan on kyllä ollut. Että olette ottanut huomioon, että on. Eihän juuri minkään näköisiä ole ollut, mutta kuitenkin. Jaha. Niin, mutta se. Niin. Esko ei tiennyt, se soitti 10 vuotta aluksi ja ei tiennyt, että onko hänen pesti vakinaista. Joo, pitää varpaa. Kyllä ehkä se. No, niin. Meillä on tässä postiauton soittaja Moilanen. Ja
Miten täällä tarkenee? Hyvin tarkenee. Ja poskeltu on lämpiä. Miten nilikka jaksaa? Hyvin. Aika lämmitä. Hyvä. Nilikka on lämmin ja meillä on tässä vielä pikku tauko ja sitten puoli tuntia jatketaan. Ja täällä on Savukosken Samperin Savotta ja täällä on oikein viihtyisä ilta ollut. Hei, nähdään! Oli ihan erilaisia aikoja silloin Lapinportissa, kun oltiin ekaa keikalla, kun ei muistettu taukoja pitää. Joo, me oltiin niin innokkaita. Karjoja, olin sanomaan, että hei, me täytyy mennä taukoa pitää. Siellähän meillä oli tarkkailijoita paikalla, muistatko? Ohjelmatoimiston. Ai joo, niin oli. Ja sitten tuolla jossakin oltiin tunturissa soittamassa, ja sinne tuli tuota ohjelmatoimiston edustajan tauolla. Joo. Antoi käyntikorttia. Joo. Että saattaa hyvältä kuulostaa. Joo, niin mä sanoin, että tai ja tuolla jo vähän ottaa. No Vili, ei. Mulle se. Niin, joo, anteeksi. Puukotettiin. Me oli vaatteita vaihtamassa autossa ja yhtäkkiä alkoi puukko viuhumaan ikkunan läpi. Joo. Mitä nyt tapahtuu? Siihen oli joku sammunut siihen auton viereen. Niin. Ja laitettiin auto käyntiin tuommoisesta niinku vermekettopurkin kokoisesta jöötistä tuli suoraan savua naamalla, niin se vähän kimpaantui, otti puukon ja pisteli siitä ikkunata sisään. Joo, eli parikin ikkunaa. No, mutta se oli rahaa mies, laitoi poliisit sanoa, että yrittäkää ensin sillä, esittää sillä sitä laskua. Joo. Joo. 2,5 tonnin lasku, niin se saman tien maksoi sen pois. Joo, näin kävi. Se tiesi, mitä se tekee. Joo. Niin, siinä oli varaa puukot. Vähän kylmä oli, kun tultiin sitä pois, ja lasinsiruja oli sillä. Mutta lämmin oli silloin, kun tultiin tuolta, mistä se tultiin, Oulusta jostakin? Joo, Oulun Salosta sitä. Niin, tultiin vähän niin kuin tiiliskivi petaalin päälle, ja se korkkas joku vesiletku. Se oli sieltä lämmityslaitteen sitä. Joo, ja Esko pisti parkkiin siihen, että nyt ei enää ajeta pätkääkään. Ja se alkoi jo mäntä tarttuu kiinni, se oli niin kuuma. Joo, se alkoi siinä, että muusikon tykötarpeella tekemään remonttia. Puutappisella laitettiin sitten sinne. Ja se puoli sen nätin puutapin. Se oli monta vuotta sillä puutapilla sen jälkeen. Joo. Mut me lähdettiin hakemaan vettä, ei ollut vettä tietenkään mistään. Lähdettiin Faalukas hakemaan ja sieltä löytyi semmoinen maalaistalo ja semmoinen saavi pihasta. Vihreä. Lainattiin sitä saavia ja koukattiin Kemioista vettä ja sitten kun sanotaan, että kannettu vesi ei kaivossa pysy, niin varastetussa saavissa ei tahtonut pysyä vesi. Se oli vähän kintuilla, kun me juostiin sieltä sinne tienposkeen, mutta jäi sitä vielä sinne. Joo, sitä meni aika reilusti sinne ja tuli ylikki, kun se oli niin kumma vielä, että se keitti nekin saman tien. Niin, mutta ei sillä tehty mitään, se toimi täysillä senkin jälkeen. Joo. Ihme vehet kylläkin. Mutta onhan sitä monenlaista. On niitä ollut niitä kuumiakin reissuja tosiaan. Ivalossa, Ivalossa. Kannattaakohan sinun nyt sitä alkaa kerran? Yksi kuuma reissu oli se, kun lehteen joku kirjoitti, että kiitoksia Desibelin pojille. Terveisin 2 lomalaista etelästä. Joo. Niin silloin oli kuumat paikat kotona. Pääsin polkemaan postiautoa pohjoista kohti ja on lämmintä ja liukasta. Kuulostaa oikein hyvältä. Rankka keikka edessä ja nakkikioskista ei tietoakaan. No, joka tapauksessa tapaamme jälleen seuraavalla keikalla. Kiitos. Mä kuulin semmoisen jutun, että kitaristalla oli jossakin vaiheessa kadonnut avain. On se. Se oli se yhden rouvan laukku, taskusta. Mutta en minä mitä sinne laittaa. Ei, etteikään hänkään laittanut tahalle. Ei, etteikään. Posti otan pöydältä. Lorahti pöydältä, vaan niin luiskahti. Ai se niinku vaan luiskahti. Niin. Joo, mitä joskus virveli on tippunut tien päälle. Ja se putosi auton perässä. Niin. Mehän löytötavaratoimistosta. Joo. Se on joku mies siinä kassalla. Kun meistä virveliä tuli hakemaan. Se mies, minkälainen virveli sulla on. Otti apumatiikkia, mutta se olikin se tamaan niin puuri. Ensimmäinen levy tuli 99. Muistatko mistä se kulovalkea nimi tuli siihen? Esko. Eskohan se keksi. Se oli se kulotuksen niin turvallisuus. Pitää kulottaa mökistä ulospäin, eikä ulkoa mökkiä. Joo. Se pitää kyllä varmaan kutinsa.
Veskolla oli muitakin hyviä biisejä. Tämä on niin kuin, esimerkiksi tämä, että housut kannattaa märkänä laittaa kuivuun. Niin. Sublimoitu. No. Päivä. Rahatuloa ei voi estää. Oh. Paitako meni vai host? Eikö poikus? Tuolla. Niin. Ala-avalaa mennä. Oho. Nykyisiä ei tapahdu enää. Ei, niin nykyään ei ole enää hauskaa. Ei. Nostalgiakaan ei ole enää. Hauska. Tämä ilta oli hauska. Kiitoksia vaan yleisölle, mutta... Ja henkilö. Onko se porukka vaihtunut, niin onko se niin hauskuus on loppuun? Se on ihan rumpallista. Monesti sanovat niin. Vaikka hän on muusikon paras Jussi. Sieltä se hauskuus lähtee. Niin. Mutta sulla on nauha pyörii koko ajan. Niin pyörii, ei se haittaa, sitä on sitä varten. No niin. Se oli se sama kierto, se Kainuun kierto, kun mentiin siellä yhdessä ravintolassa, että hei, että milloin me saatais syödä. Niin kuin tottuneesti mentiin, niin kun ensin kysytään, että milloin syö ja mihin asti soitet. Sieltä tuli semmoinen iso Justiina Kauhan kanssa, että saa tänne, ei tulla tänne keittiölle. Lapinportti oli aina hyvä siitä, että siellä oli aina lähteessä kunnon eväät, sieltä ei tarvinnut koskaan lähteä enää lisää. Joo, ja ruinaamatta oli ne. Niin oli, ne tehtiin ja siellä oli kaikki aina niin hyvin. Mm. Mutta ei toki voi moittia muitakaan, mutta jossakin on ollut vähän. Olihan se yksi paikka niin, ja sitten kun käytiin tauolla, että ei mennyt kahviakaan välttämättä, mutta jos vettä saisi. Joo. No joo, se on markka 50. Joo, oli sen verran. Kallista vettä. Soittajille maksoi vesilasikin. Mm. Joo. Oltiin Ässien kanssa siellä. Toisena. Niin oli. Joo. Tässä pojat sanoi, että sehän toimii kuin junavessa. Mitä se tarkoitti? Onko se hyvä vai huono? Sinun pitäisi tietää, mitä ne junavessa on. Kuuntelin tuota teidän nauhoitteita, niin kyllä oikeasti kyllä on toimii toisinaan hyvin. Se on kyllä toimii hyvin. On toiminut. Joo. Ja kuuntelin nämä niin levyltä tulisi. Joo. Soittajiakin on ollut mukana, aika yhdekkäitäkin kuitenkin. Että... Joo, kivoja tyyppejä. Aika hyvin soittajia on ollut. Uskalia, että on Niin, tämmöisten hippien kanssa. Niinpä, se oli se yksi haitaristi, se, kun se soitti ensimmäistä, me tiukasti etukäteen vannut, että meillä on pukukoodi ja me ollaan niin kuin siististi eikä kiroille ja käyttäytytään asiallisesti, eikä syrjäskellä eikä piereskellä. Se soitti ensimmäisen setin ja sitten se narskautti. Kuulo auki siellä tauolla. On se niin jäykkää soittaa se levinnään. Kumpi se on siinä? Se parantui. Joo, ei se kauheasti parantunut, mutta ei ollut niin jäykkää. Ei. Se on pitänyt vähän kirjaa niistä keikkapaikoista ja keikoista. Mm. Sulla taitaa olla kaiken maailman ne lehti. Ei ole paljon, ei siis alkuajalta on paljon, joo. Mutta ei ole enää sitten. Teikin muistan jostakin sieltä kaukaa, niin on nähnyt teidän mainoksia joskus. Aivan, oltiin silloin jo kuullut. Niin, olen nähnyt monta kertaa. Joo, niinkin muistan siis. Niin. Se oli harvaset, tosi harvaset. Kyllähän meillä oli viikonloppuli Lapin kanssa se. Silloin johonkin aikaan, niin... Oli niitä siihen yhtään. Nimi oli just niin kuin... Solosäännösaikalla. Hän on muuttunut kyllä nyt tuo muutenkin tuo. Että on niitä paikkoja enää, nythän tietenkään korona tekee omaa osansa, mutta... Muutenkin on muuttunut vähän tuo. Joo. Joku liminee vähän erilaiseksi. Tää on hyvä paikka, kun täällä pystytään pitämään etäisyys. Kyllä. Kotia terveisiä. Joo, mutta joo. Kiitoksia kaikille paikalla olijoille ja henkilökunnalle tästä ihanasta hetkestä. Sen kun jatkuu, nimittäin desibelit. Miltä näyttää postiauton kuljettaja Esko Moilanen näin keikan jälkeen? Pensat laskettuna ja ruuat, niin jäikö meille mitään? Selvä, joo, ei paljon jäänyt.